Suomi on Euroopan mestari liikenneturvallisuuden parantamisessa. Meidän kotimaalle myönnettiin eilen palkinto, jossa todetaan, että Suomi on tehnyt merkittävää edistymistä liikenneturvallisuuden parantamisessa nimenomaan tuolla tieliikennepuolella. Suomen tieliikennetilastot ovat aika murheellisia tuolla menneisyydessä. Vielä 70-luvulla meillä kuoli 1000 ihmistä vuosittain tieliikenteessä. Ja nyt Suomi on saanut jo 2 vuotta peräkkäin nuo luvut alle 200. Se on toki 200 aivan liikaa. Ja tätä hyvää yhteistyötä liikenneturvallisuuden parantamiseksi jatketaan edelleen. Mä haluan tässä heti kiittää kaikkia niitä suomalaisia, jotka joka päivä aikaisemmin ja tästä eteenpäinkin tekevät työtä sen eteen, että meillä olisi kaikilla tuolla liikenteessä hyvä ja turvallista olla. Lisäksi täytyy todeta myös se, että nyt meille on kaikkein tärkeintä, että jokainen vauvasta vaariin tässä maassa sitoutuu itse siihen turvalliseen liikennekulttuuriin. Kaikessa tuossa liikkumisessa, mitä me täällä arjessamme teemme, täytyy kiinnittyä siihen huomiota. Joka kerta kun tuolla lähdetään vesille, muistetaan laittaa ne pelastusliivit päälle. Kun sinne autoon mennään, lasten turvaistuimet kiinnitetään kunnolla, lapset kiinnitetään niihin kunnolla, noudatetaan nopeusrajoituksia, ollaan siellä ratissa kunnossa ja kunnolla. Ja vielä muistutukseksi kaikissa näissä yhteyksissä, kun siellä liikutaan, te ette ole voittamattomia, te olette korvaamattomia. Turvallista ja ihanaa kesää kaikille.